nyt housut alkaa kipittelee läpi ja ainoa yritys, jos yrittää saada ratsulla ja tornilla jotain täällä aikaa, mutta se onkin helpommin sanottu tehty. No, tää oli varmaan ihan hyvä yritys vielä yrittää. Mulla on tuossa E6-sakkihaarukka näköpiirissä. Nyt jos pelaisin niin huonosti kuin H4, niin mä teen ratsusakin ja sen jälkeen mä yritän lyödä tänne. Ja sitten pelata vielä tornia A5 ja yritän tehdä tänne H5. Pitää tuota H-sotilasta kurissa. Se pääsi korottumaan. Mutta tää on ihan hyvä siitä. Lähettiin E5. Okei, jos mä menen ratsulla EQT, kumppu G2 ja sakit loppuu enemmän tai myöhemmin tää rupeetti kävele täältä H-sotilassa. Yritin täällä vielä sitten tällaista epätoivoista yritystä. Nyt näkyy selvästi, miksi se C3 aikaisemmin olisi ollut parempi siirto, että nyt musta pääsi syömään monta B-kin sotilaan täällä, niin pääsi vielä voittaa sotilaankin tossa. Itse asiassa mulla oli tossa hetken aikaa oli jopa sotilas enemmän, niinkin ihmeellisesti tää vielä ilmeisesti asema vielä tuli. No nyt jos mä lyön tornien kaksi, jos mä lyön E5, niin tornilla lyö takas ja nämä 3 rinnakkaista vaparia kyllä voittaa täältä. Enemmän tai myöhemmin, niin ei voi ratkaista tätä peliä. Voisi käännätä tiputtelemaan näitä sotilaita, mutta se olisi varmaan ollut paras yritys kuitenkin mihin mennä tässä, koska tämä pelijatko oli aika tuhoon tuomittu myöskin. Tai yksi mikä olisi voinut kokeilla kuningas D1 tässä vaiheessa, mutta se olisi ehkä ollut vähän parempi kuin tämä torni H7. Tässä nyt olisi tietysti ideana ottaa yrittää. Joo, ei tässä tullut vielä se. Nyt torni H7, mitä se H4 tulee, mutta sitten tämä on A2 on sotilassuissa. Niin ajattelin kokeilla. Tässä oli mustalla pikkasen aikapulaa, niin ajattelin vähän kokeilla, että rupeeko se hermostua tällaisesta aineellisesta, että rupeeko se torni tulee alle, jos rupeisi, niin sitten nousoo ja toivoo vielä. Oli H4, sitten tultiin tänne tornilla H7, mutta tässä on ongelma se, että torni on liian jumissa täällä ja nyt tämän jälkeen niin on kysymystä mihin ihmeeseen mä oon siitämässä. Ja tässä vaiheessa jos päin tuolta kunnon D1, tässä olisi ollut vielä pientä mahiksi vielä tässä pelissä, että ideana on se, että torni ei pääse tuonne E8 liian hyvin, niin kuin se peli jatkossa pääsi. Pelasin torni H5 ja nyt tää on kyllä hävitty ihan selvästi. Mulla on torni ihan surkeasti tuolla ja huono homma näin. No, nyt on lähetteeksi näille sakkia. Niin mä sitten kumpaan suuntaan tahansa täällä kuninkaalla, niin päätin mennä vielä B1. Niinpä sillä on paljon väliä. Niin se tulee D1, sitten torni 8 tulee ja kumppu G7 on kumppu G6. Ja torni on vähän enemmänkin jumissa tuolla. Kuningas G7 ja nyt mä vielä niin ehdotan vielä nopeasti, että tämä häviää. Ratsu B4 vielä olisi ollut yritys ja jos tulee tornia 8, niin sitten ratsu D5. Ja jos tulee tähän näin, joka ei ole se ja kaikista paras tässä vaiheessa, niin tämä ei todella kauan, ne voi löydä tuon ratsun pois tuolta. Mutta ei muuta tässä vaiheessa, niin tulee sitten tämä E5 siirto. Sen jälkeen tämä kyllä musta tää ihan helposti voittaa. Tuossa vielä voi vähän yrittää. Mä oikein tosiaan nopeutin mun tuhoa, niin tässä vaiheessa pelasin ratsu D4, eli vielä oikein pakotin sen menemään tuonne E8, tai rohkaisin menemään E8 ja sen jälkeen kumppu G6 on tulossa ja peli on selvä. No, sitten tämän jälkeen kun tuli nämä siirrot, niin mä säästän teidät pahasta ja sanoin, että tottuun tyyliin pelasin Matti asti, mutta siinä ei ole mitään syytä sitten hukata teidän aikaa niin siellä. Ja tästä vaan sanoin, että Lojikärmessä avauksessa pari huonoa siirtoa ja peli oikeastaan oli siinä, että koko ajan näytti sellaista musta selvää etua sen jälkeen tietokonekin, että niin kuin se oli, että pitää pelaa avaukset vaan tarkemmin. Kiitos, hei!